nyt kun joulu on tulossa, niin mä oon miettinyt tosi paljon joululahjoja. Ja meillä tulee tosi paljon mainoksia, koska meillä ei lue meidän ovessa, että ei mainoksia, kiitoksia. Haluaisin jouluksi muun muassa Le Disey Edp 25 ml, raikas ja kukkainen vesituoksu naisille. Beauty Sleep Anti-Wrinkle tyyny, anatomisesti muotoiltu tyyny, joka estää ryppyjen syntymistä ja silmänympärysalueen turvotusta. Onko se tyyny tarkoitus kuin naamallaan? Musta tuntuu, että tämä on vaan jonkinlainen tapa yrittää edistää luonnonvalintaa joulun alla. Mut sen mä haluaisin kuitenkin. Ja viimeisimpänä, mutta ei todellakaan vähäisimpänä, haluaisin Happy Angler, kannettava kaikuluotainen. Sitten siinä on paljon teknisiä tietoja, jotka ei kiinnosta teitä. Mutta mä haluaisin kannettavan kaikuluotaimen sen takia, koska mä oon ajatellut, että jos tää joulu menee pieleen, niin mä oon palannut tosi paljon Bioshockia nyt viime aikoina. Mä saan lahjaksi sellaisia asioita, mitä mä haluan, niin mä vaan otan ja perustan sellaisen siirtokunnan merinnalle, jossa mä saan sellaisia lahjoja, kun mä haluan.